kaadun nyt parafrapsit. Hyvät katsojat. Elinaikana saattaa sementyä lapsille sopimatonta materiaalia. Itse asiassa mä jouduin jo luokittelemaan. Kun nyt joudut YouTubessa luokittelemaan, niin mä luokittelin, kun siellä pitää, että onko sun sisältö lapsille tarkoitettu vai ei, niin mä kyllä laitoin sitä, että ei ole lapsille tarkoitettu tämä materiaali, mitä täältä tulee. No voi hitsi, nyt mun sukulaislapset ei näe, kun mä pelaan. Hei, Southwedgestä meillä on vielä lähetty. A few moments later. Olvi, mistä mut ammu? Mitä vittua, että on taas... Rautaa niin paljon ilmassa, ettei mahdu sekaan sopia, vittu. Mistä vitusta kohti tulee läps päähän, vittu? Mua tuli jo läps päähän. Uppo! Called it! Vittu. Äänestä meillä joku toinen mappi tarjon perseestä. Mä olis kieltämättä, en on nyt kyllä... Nyt on vittu nyt kojo. Liivit oikein värissä. Se on just tommonen vihreä, jonka päälle on kaatunut litra moottoriöljyä ja sen jälkeen siinä on oksennettu 2 minuuttia loppuun putkeen. Ster, mihin sä menit? Perään. Luonnollisesti. Olen perämies. Perämies karva. Jos mä avaan, niin tähtääks sä? Clear! Vittu, nyt mennään taktisesti. Alhaalla! Sain! Alhaalla 2. Ai vittu, mä kuolikin! Niin mäkin, minä kuolikin itse. Minä kuolin itse, että mä opetin sen. Nyt täytyy hakea yksi vahvistava juoma. Kerran katsojat seuraa viikon luontoääni. Käykö sä vaihtaa se elkanis muuten pois? Se asias. Enpä vittu, pitäisikö pitänyt vittu ottaa kun saatana KK ja äänä sen kanssa tullaan noin. Kunnon vitun... pyssyä kokonaan. Kunnon vitun sweep and clean. Nyt älä juokse sinne siis. Mihin vittuun sä menit? Laitoin laserin päähän. Jaa. Avaa se! Mitä kokeillaan näinpä? Ihan heti kun vaan herra siltä päälle sattuu. Se on auki nyt. Niin on, mä näen. Hei, mä tiedän mistä ne pääsee. Odota, odota, älä mene! En... Niin, joo! Mitä näkyy? Niin vasemmalla on yks. No ihan niinku Ruotsin laiva. Tää on vittu kun Ruotsin laiva saatu. Hei, ei kun vittu, se on paloposti. Se oli vihollinen. Hyvin tarkistettu. No mä katsoin tänne suuntaan! Aina täytyy katsoa kaikki suunnat, menee keulassa. Ja kun menee tien yli! Kuoli. Legendaarista. Todella legendaarista. Jos vai minne mennään. Takala! Ai! Kun se tunne, kun kuulet huudon kontakt, tiedät, että vihollinen on lähellä. Et kattonut sitä perää sit vittu. Niin. Vittu, nyt loppuu hyvä meininki. Vittu, nyt lähtee. Noni. Se ei... Nyt lähtee. Onks sä nyt valmis vai? Mä oon valmis. Niin mäkin. Katti Mark 48. Niin otinkin saatana, nyt loppuu hyvä meininki. Se kai kuoli. Ovi kiinni. Suurettiin. Tuo vastapuolella ainakin on yksi. Mikä se oli? Vamma hiljaisen flash.
pois. Joo. Kaks pois lisää. Oi! Ammuks sä mutkin vai? Eh. Mä ammuin sen, joka ampui sut. Mistä se muta? Seuraavaan kerrokseen, niin... Oh, sit sua tulee vastapallo yksi portaita. Noni, se kuoli siihen. Sit, kun tuut ylös, niin oikealta tulee. Ja mut onkun ylöspäin. Noh, sieltä tulee ylhäältä, tulee kaks. Ei ku mitään vihollisia. Noni. Tuli vielä niinku varmistaa toi yks. Noni, nyt mennään tosissaan. Let's kick some ass. Jep. Avaa sä ovi, mä heitän flash. Okei. Okay. Se lyki. Älä mene, älkää enää menkö normaalaiset. Flashbangin jälkeen kuuluu juhost. Se on heti siinä vasemmalla. Niin. Tää on aika muuten leille pelaa tälle, jos toinen on kuvallu, kun vittu haamu lentää tosi edes vittu. Tää on tosi alhasta. Tää seuraavalta asanteella tulee porukkaa portaan vastaan. Tosi jäät. Varmaan se toinen. Sitten täältä juoksee oikeat kolme. Se juoksi mua niin lähellä, että tää veti aseen rintaa vasta. Portaista tulee... Ei vittu, ammu! Ei vittu, toi on muuten perseestä. Se tulee niin lähelle, se tulee niin lähelle sua, että sä et saa sitä asetta enää sit rinnan päät pois, kun se vittu on ihan ihos kiinni. Toi oli kaunista, kun te molemmat lähditte juoksemaan rinta rinnan portaita alas. Vaihetaanko kenttä? Vaihetaan vaan. No voi vittu, tää on ihan saatana avoin kenttä. Tuu semmoinen lepikko, että pitää mennä yhden. Älä... kuoliks sä just? Voi vittu. Kompastui pikkukiviin ja putosin kallioon. Vitottaa niin paljon, että mä en jaksa enää spekteittaa. Mä ready roomiin hakkaa hanskaa, täällä on pomon tietokone jäänyt auki. Mennään tähän vitun fiksuttaa aukeelle. Läps, se oli siinä. Sieltä toinen. Vittu. Taktinen aseman vaihto. Voi niinku ihan aikuisten oikeesti vituttaa tää lepikko tasees. Ei. En tiedäkö mitä. Oh. Meidän aloituspaikalla on kolme vihu. On vai? On. Tuu vaikka kattu. Ai. Mä arvasin, kun mä kuulin ton kontaktin, että kohta kolahtaa. Taas uusi yritys. Iisti vai vesti? Iistin päästä siistimpää. Iisti kaipaa sinne perkeleesti. Sitten et vittu hyppää sieltä kalliota alas. Hyppäänä. En itse murhe kaipaa. Tää ei oo mikään vitun 82 hyppykoulu, vittu nyt pidet jalat maassa. Tää on hyvä väli sanoa, että mä oon muuten kaikissa peleissä ihan susihuono näiden tarkkaareiden kanssa. Mulla on niin epävakaa käsi. Katon tätä niinku sun perspektiivistä. Hei! Jäi vähän lyhyeksi, se tuli omaan syliin. Se oli niinku just sen kiven takana, missä sun sormet osoittaa. Tää heittää ihan susipaskasti noin käsikranaatteja. Miten meni silloin omasta vielä? Nyt lähetään vasemmalta. Joo.
Oli mieltä on hirveä ääni, kun kili. Niin, siinä kohtaa jalkoi. Siinä kohtaa oli sillä että ei vittu. Siis niinku ei saa. Voi vittu! Hei, kato, täällä on joku tämmönen Airsoft-tehopelaaja noobi. Sillä on punainen paita ja Fast Mask-pelaaja maski. Mm. Pelää puuttuis Bundeswehrin housut ja P90. Mitäs mä kurkkaan tosta ylittää kyllä? Vittu tähän terroristilta, jos mä ammusta vaan. Mennyt vittus ohi sen pikkupyssyskaan, mulla snippu. Mulla on kaikki nätisiä. Sä ammuskelee tähän kilometrin päästä MP-soon. Joo, ja vittu. Sit minä kuolen. Voi vitun kyrpä. Henkimeen. Nyt sä otti sun Mark 14. Mitkä sä ampua sen tai jotain? En mä nyt omia ammu. Vittu, ei tota lasketa. Ensin vetää vittu ton satana MP5 kanssa perseen, jonka Suomi on tänne spiapöllin pyssy. Mä suosin just yhden tänne mettään. Mulla on tää nyt niin semmonen niinku Lost Survivor -tyylinen tilanne menossa. Lost Survivor. Eikö se ollut Lone Survivor? Lone Survivor. Lost Survivor. Mä yritin katsoa kiertää tekijänoikeuksia. Se tässä on miite. Eikö tässä saanut Claymore? Ei. Ei. Kleikat olisiko kova. Häistä rinnettä. Noroopitkin tulee yksi ajan ylös. Noroopitkin tulee yksi. Tiedätkö sä edes mikä Noro on? Semmoinen pieni puro. Se tuli nyt vaan ensimmäisenä mieleen. Noro on semmoinen hauska viiruspohjainen tauti, joka saa kakan lentämään. Niin, ja Ingma saa maidon maasta. Mitä vittu, kun toi katsoi, että kiivennyt puuhun vittu. Tästä olisi kyllä hieno leffakuvakulmia kuvattua. Mitä sä veit sillä? Otin lippaan se aseesta. Miksi? Ettei kukaan käytä sitä minua vastaan. Mistä vitusta se tuli? Hyvä kysymys, en muuten nähnyt yhtä. Otan tämän mun. Ja meni jotain westiin, mennäänkö meijistiin? Mennään meijistiin. Ollaanko me jotenkin julmia tai jotain? Voi vittu, mulla on väärä pyssy. No mikä pyssy sulla? Mulla on tää, missä ei ollut tää suurentajaa kiinni. Voi paska. MP5-äijä avas peli. En minä tiedä. Missä sä oot? Oi vittu! Tulee takaa, saatan. Vittu mikä sarja tässä on. Mä kaksi sain, mä tässä yksi. Kolmas mä ainakin näin sen. Mä nappasin sieltä kolmanne. No se pitäis olla sit olla kaikki. Ei oo, se on siellä neljäskin. Vortek vastii, onks se hommaa? Näköjään. Pista. No vittu, kun tuli sieltä. Ja sit sä haukkuu meitä retardeiksi. No vittu, pitääkö näyttää terroristilta vittu? Niin, mä muutan kasapäin enemmistä yks tu juoksee sieltä satana vittu pakalaa päässä vittu samalla kuin kaikki muutkin, niin mitä sulle miten käy? Onko se vielä siellä mäen päällä ylhäällä? Ei. Missä on nyt tässä niinkun kesken. Vittu! Ei tollu. Onpas kiukkunen ääli. Niin on. Se yksi aloittaa taas yksin ihan toisesta suunnasta vittu. Eiku on se täällä vittu. Laita hipsi. Mulla on niinku asevalot ja laserit ja kaikki päälle ja sit se ammuskelee tää kilometrin päästä tolla pitun konepistoolilla.
Toi meni muuten korvan juurusta. Headshot. Miten toi taas tänne? Painoin sinne helvettiin. Mennäänkö tunneli? Toivon, että siellä sillan alla ei ole ketään. Mä tuun... Jari sillan päällä. Sillan alla. Kuka siinä on? Perkele. Onneks oli Seli. Markus Seli. Ollaanko ovelia mennä tosta pikkuovasta? Mä ensin just tehottaa sama. Mä voin mennä kärkeä. Oota, mä vaihdan täyden lippaan. Joo. Valmis. Hei, kato! Mitä löytyy? Vali lähti. Onko se yksi äijä sit vielä elossa, kun tota hirveä ammunta kuuluu? Onko sulla oven pielessä joku vittu? Oo! Oh! Yksi pois. Minkään toi vasemmalla vielä ovi johtaa. Se viedään siihen tunneliin. Tää on se mihin sä ammut se äijä silloin, mikä mä neuvon. Oo. Oh. Oota hetki. Älä mene vihreän pitkällä. En mä pyörin taas ovella. Vittu Claymore tois kova sun. Aijaa. Toi on nyt se ovi, missä sä kekotit äsken juu, siellä näkyy se ruumi. Joo. Vittu. Jostain. Saiko sut? Sai. Se kuoli. Siihen loppu se suriin. Sytelä save! Ui ja vittu. Tulee vastaan. Niin on no, mä nähän. Mut et osu. Toisen osu. Toinen pois. Toinen on kyykys ton esteen takana. Tulee näkyviin. Lähtee. Nyt se kattoo toiseen suuntaan. Se meni takaisin sinne piiloon. Tuo. Se on taas kei... No niin, puto. Tässä on oikea kääntyy tämmönen lisähaara käytävä systeemi. Onks siinä kato? Ei nyt ei näy. Ja hauskan näköisiä valokytkiä. Saatana! Vittu tää hissi! Mä muuten osaan yhtään, kuuliko se edestä vai taka? Edessä on tuon Uralin vieressä. Nyt se on Uralin keulainen. Joo. Oh. Nää on kyllä aika pirun tarkkoja nää vihoiset välillä. Mm.